tässä kävi taas näin, että mä voin lopettaa videon illalla, koska no, oli kekkeri. Mutta nyt mä oon kuin tässä jonkun sortin vaatteet päällä ja olen taas leffaan katsoa se ihmeotukset ja niiden olin paikat vai mikä että se on. Mä ollaan lähes se katsoa vielä ennen kuin lähdetään takas Suonijoelle. Niin. Good morning, good morning. Kuten mitä otin kanan rintasumin. Minkä sä otit? Mä otin kanaa fahita. Fahita! Let's do this. Jännittäviä käänteitä on tapahtunut. Vituuttavia käänteitä. Me ensinnäkin 50 tuntia tuossa kaivettiin tätä autoa lumesta. Ja sit me ehdittiin ajaa Apsille asti. Niin sitten äiti soitti, että se tuli just kotiin. Siis me lähdettiin, että se on sille jo kotia vai niin. Joten me nyt sitten käännyttiin ja jossain seikkailtiin, jossain petasin, jossain noin viikko, missä oltiin. Ja nyt me ollaan myös takaisin viemään ne avaimet sille. Ja sitten me lähdetään takaisin uudella yrityksellä, että jos päästäis perille asti. Victory! Me olemme näytäneet sen. Tosi hyvä oli se Fantastic Beasts. Macho Fantastic Beasts. Minkä arvosanan antaisit Laura Macho Fantastic Beasts elokuvalle? 5/5. Ehkä jopa 6/5. Se oli tosi hyvä. Jos tykkää fantasia elokuvista, niin kannattaa mun katsoa. Nyt soittaa, mistä on suomus. Noin. Löysitkö avaimen? Fitness lifestyle ruuat. Niin. Eli sipsiä ja dippiä. Ja rahkaa. Mitä eikä? Siemeniä, dippiä. Siemeniä. Se on sekoilu. Sekoilu. Mitä vittää tosit? Se on kitsuttaa siemeniä. Siis tarkoitan sen sipsiä ja dippiä. Ja raneja. Joo, kalapuikkoja. Nyt mä käydään nappasemassa tuolta pojat ja päätään kattoo X-Men Apocalypse. Tuhon aikaus. Kastri käännös! Joo, let's go get the boys! Nyt on kotiuduttu ja täällä on maailman pojat on iloisia, kun isi mamma tuli kotiin ja Mälli on siellä. Mälli. Milo eli Mälli. Terve! Voi miten syöpöltä se näytit tässä? Ei messä siitä. Mä olen niin syöpöltä. No niin, mä lapsen kättä vaan viisuin limaa. No eikä oo. Oli mä askun puolella. Mikä sulla on? Shake tuli sanoa, ei siis mä oon oikeesti kuningas. Kattokaa teidän ylö. Joo. Mulla oli tullut sillä aikaa, kun olin poissa. Mulla oli tullut 2 leffaa. Mulla on valo. Tartsani, jota en oo kattonut, mutta siinä on Alexander Skarsgård ilman paitaa suunnilleen koko elokuvan, joten I can live with that. Sitten Lemmikin sisällinen elämä. Tää oli tosi hauska. Joten nostin sen myös. Ja mä nappasin hoitamista, koska on tämmönen hullu joulubuumi mulla päällä. Niin tämmösiä pinnejä sitten. Joulupinnejä voin käyttää niitä sitten töissä. Ja ai Milo on täällä ruokavahtina. Meillä on tuolla safka kypsymässä ja... Sitten ruvetaan kaatamaan se X-Meni. Ai mitä Milo? Fitness lifestyle, iltapalan aika.
Kyllä. Kalapakut näyttää. Noin näyttää vähän kuolemaa. Pikkusen epäilyttäviltä. Hyvin toimii toi kauhu. Tää olisi selvä kyllä. Ai vitsi, limpula. Minä olet sinäkin. No, no, miksi ne ollutkaan mulle? Mitä ihmettä? Skärme, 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 Kävin saunassa äsken ja katsottiin jo toi X-Men Apocalypse-arvio. 5/5. Aina kaikki aina 5/5. Oli kyllä erittäin, mutta tuhoa oli liikaa. Mutta se korvas varmaan se, koska se oli Evan Peters. No se korvas kyllä kaiken. Niin ei se tuhoa siinä vaiheessa haittaa. Ja hän ei tuhoa. Niin, aivan. Nyt me ruvetaan katsoa Joe and Casper Hit the Road USA. Koska se on varmasti parasta, mitä maailmasta löytyy. Laura on lähdössä kotiin ja kohti. Kello on siis yli 11 illalla, että on ehkä aikakin, että sä ruveta nukkumaan, kun huomenna töitä. Mulla tosiaan työviikko jatkuu. Ja kohtahan se aletaan vlogumassa, joten voitte odottaa paljon vlogeja siis. Joulukuussa. Mutta ootte saa niitä. Hei nyt. Mutta on pakko. Hei hei. Hei hei. Otetaan ihan tarvitsi joka eikä. Nykyään aina on tätä. Joku se on ihan sairas. Terve. Joko lähdetään sinne ulos vai vielä kyrjettä? Se tukee. Tuossa hengästi tuosta ulkoa. No niin, kuin läskinä jaksa ennen. Lähetäänkö me ulos nyt? Häh? Lähetäänkö me pihalle? Olisiko mennä näitä saisi ulos nyt nopeasti? Joo, nyt mennään ulos. Me ollaan tässä menossa poikien kanssa nyt unille. Joten tää on varmaan niin ainoa tän viikonlopun vlogeista, jonka mä oikeesti lopetan. Joten tänä viikonloppuna, kuten ehkä tai niin kuin nyt viime viikonloppuna, ei tullut ollenkaan tätä perus semmoista videoa. Koska ensinnäkin mä kuvasin näitä vlogeja niin paljon, että mulla meni siinä jo niin kaikki aika. Ja meillä oli kyllä siis suunnitelma kuvata Lauran kanssa video, ja me oltiin kuvaamassa sitä jonkun aikaa, kun me oltiin lähdössä tonne sinne kemuihin niin ennen sitä. Mut sitten meiltä loppui kamerasta virta kesken. Ja mulla ei tietenkään ole toista akkua. Ja sitten mua jumittaa ihan totaalisesti. Mä olin väsynyt. Mä oon nukkunut kahden viime aikana yhteensä 8 tuntia. Niin vähän semmoinen blah. Mutta niin. Sitten se loppui se akku ja me ei oikein keritty. Perhana tämän koiran kanssa. Meillä jo sitten piti olla jo siellä kekkereissä. Niin me ei sitten keritty niin kun ladata sitä kameraa. Tai mitä. Joten se meni sitten niinku mönkään se videon kuvaaminen. Mutta nyt mä rupean nukkua. Kello on 12 ja mun pitää herätä 7. Että olisi nyt saada kiva ihan nukkua edes yli niinku 5 tuntia tänä yönä. Vai miten? Voisit nyt pois mun naamasta, kun mä yritän lopettaa tätä videota. Joten jos tykkäsit tästä vlogista ja aiemmista vlogeista, niin mitä laitoin viikonlopusta, niin laitahan peukkua. Kiitos kun katsoit videon ja tilaa kanavaa ihmeessä, jos höpötykseni kiinnostaa. Ja ei kai tässä muuta. Mä rupean nukkumaan, niin mä pysyn elossa. Nyt, moi moi!